Huomenta kaikki. Täällä ollaan ahven pilkillä ja Jaskaselle jo nykikin, jotta katopas perhana. Oi, komia. Ei kerennyt kun alkujutustelut ottaa, niin kaveri raapii täällä jo. Tuohon tosi hieno. Tämähän on joku 3,5. On enemmän, 3,7, 3,8 äkkiä. Se on niin pitkä. Ihan nätti. On todella nätti. Wow. Toivottavasti tää nyt ei alkanut sillä kun oli puhetta. Otatko ruuaksi sen? Kyllä täällä. No niin, hienoa. Tossa on mulla jos tarvit mitään, jos haluat mitään. Joo, mulla on aina valmiina taskussa. Se on tosi pitkä. Siis tuo on niinku hirveän pitkä kala. Vaikka se on tommonen hoikka. Siitä laitetaan. Onhan se kato. Tossa, noin. 3,7, melkein 3,8, 3,7,5. Joo, no niin. Komii, tuohon noin. No niin. Ei se huonosti meille lähtenyt. Minä kerkisin tosiaan anturin tiputtaa järveen ja ruveta alkuhöpinnöitä puhumaan. Kaveri vetäisi tollasen kalan. Ei oo huono merkki paikasta. Vaikka on täysin uusi tämmönen spotti. En oo koskaan tässä ite pilkillä käynyt, niin katsellaan mitä päivä tuo tullessa. Katsotaan. Joo, tämmöstä 8 lättyä ongitellaan tässä. Katsotaan vähän, että Jaska nyt sai tuon yhden hienon, mutta ei tässä oikein näkynyt sen enempää sitten. Aika paljon häirehti tuo pikku ahven puvuoti. Epämukavasti on koko ajan tuolla pohjassa. Ei oikeastaan ihan viesti semmoista hyvää, että saisi olla tuota pikkukallaa vähän vähemmän. Tykkäisin onkia tyhjältä pohjalta sitä aktiivista ajoparvea, että sitten kun kohdalle sattuu, niin lähtee pilkille täysin. Mutta päivä on nuori. Tässä kerätään kairata ja tutkia vaikka mitä vielä. Niin katsotaan mihin tässä päädytään. Hyvä. On muuten hyvä kala. Niin on, tää on isompi. Hyvä Jaskaa. Varovasti ettei sitten kopsa reuna. Äijä veti himojunti, samanlainen. Jumalisti. Aika komia. Mä en tiedä, olisiko se... No joo. Semmonen justi. Just, laske vaan. Hei. Hyvä. Katoin kun vapaa taipuu ihan nätisti. Että... Ja siimasta kuuluu vaan piu. Ei oo niin pitkä. Tää on varmaan joku 3,5, 3,6. Joo. Toi oli mitään niin paljon pidempi tuo. 3,6 ehkä minä sanoisin. No helkkari. Ei. Minä vaan tulin kuvaille. Tää on sinun YouTube-kanava nyt. Nyt tulee. On iso. Joo, on aika iso. Aika iso on. Noin. Siinä oli... 3,2. No. Pitääkö näin? Äkkiä takas. Joo. Joo, siellä on toinen meinaa. Siinä on toinen. Ei oo noppeita tuo. Se on semmonen 3,6 ehkä. Sinne joo, siinä on tuo toinen alla näköjään. Joo, pikkusen laskin, kun huomasin sillä vähän möyrähti tuossa keilassa joku, niin lähti laskemaan. Se livet näki tietenkin vähän aikaa. Joo. Sieltä sellainen. Se on 3,6-3,7 varmaan. Näpäkkä pölli. Otetaan sitä henki pois, sen verran syvästä pyydettiin tuo kaveri. Elikkä fiksumpi vaan murrahtaa saman tien. Joo. Siinä niin. Syvän veden ahve. 11,5 metrin vielä. Joo, tässä vaihdettiin paikkaa. Otettiin tuonne vähän pidempi siirtymä toiseen nurkkaan. Oli liikkaa tuota pikkukallaa tuossa. Tultiin 6-7 vetteen tähän. Katsellaan löytyisikö tästä. Tässä ei olekaan silppukallaa näy niin paljon. Niin tää voisi olla ihan hyvä homma. Laitetaan sankkoon vedet valmiiksi. Jos sattuu käymään ison kalan tilanne, niin pääsee kalaa suoraan astiaan sitten. Tai ihan vaikka parvitilannekin, niin sen saapi suoraan tonne sankkoon vaihdettua jikin sitten nopeasti. Tämä kun malttaa tehdä, niin
yleensä palkitestitilanteessa. Jaa, eikä mulla ollut kamera päällä, aika kiva. No, Jaskalle sieltä 1, mulle parvesta 1. Toinen karkas putkesta tuossa äsken. Ihan hyvä. Sehän on jo 3 femma, 3-2. Onko sulla vielä alla? Vittu, kun niitä oli tossa niin paljon. Montako niitä oli? 10. Tää! Voin sanoa, ei oo huono paikka. Hyvä. Ei. Katsotaan mitä ne mulle sanoo tuo. No on tämmönen 30, 3-2 tuo meikäläisen. Tuo oli vähän minun mielestä isompi tuo toinen mikä kävi. Joo, tässä kuule sottaa kalapaikkaa. Nuo tuli nimittäin just silleen niin kuin pitää ahvenen tulla pilkille. Ihan täysillä ajoivat tuohon. Mulla pitää olla tuo toinen tossa. Mie vähän mokaasin, mulla ei ollut tuo toinen pilkki valmiina, myös pitänyt se laittaa tonne suoraan. Se otti mulla metri tuossa reijän alla se toinen. Sormisiimma. Näet. Tää minä sanoisin. 34 senttiä. Se on varmaan. Aika lähellä. Juu. Äijä on raapinut taas himokalat tänne. Otahan tuo yksi sinne joukkoon kanssa. Minä on sulle taas ihan komiat ruoka-ahvenet kyytti. No niin. Katsoppako. No. Näpäkkä. Erittäin näpäkkä. No. Se oli nyt yksi ainut. Ihan hieno juntti. Ei, 3 femmaa. Jep, tämmönen päivä meillä oli tänään. Kalan keskikoko oli oikein kiitettävä, mutta määrä jäi vähän vajaaksi. Minulle tuliko mulle 3 ja Jaskalle 4 kallaa. Molemmille 3 kasit, sitten mitä sisään 3 kakkosen, 3 vitosen. Jaska sai sitten tonssi 3, 5, 3 kuutossia muutaman lisäksi. Että koko oli niinku oikein kiitettävä, tuosta yli puolen kilon köntti tuli ja silleen, mutta määrässä jäätiin vähän. Semmosta se on välillä. Pari reissua on käynyt kuvaamassa. Saatti ihan isoja kaloja toisella reissulla ja sitten ihan hyvästä ruokakalarytkettä oli toisella reissulla. Ne tulee vähän myöhemmin tuossa kevättalvella ne videot sitten julki. Niin niitä joutuu hetken odottamaan. Mutta tässä on nyt reissua tulossa, niin eiköhän me saada tästä nyt mukavasti pilkkivideota sitten pihalle talven aikana. Huomenna lähdetään ihan muutaman reiän kyttäystaktiikalle kokeilemaan, että löytyisikö se iso ja vähän ruokakalojakin voitaisiin ottaa. Ihan semmoselle muutaman reijän pitkän kaavan niin istuntakeikalle. Semmoista huomenna. Toivottavasti se on seuraava video sitten mikä tulee pihalle. Niin näin. Meillähän kotiin käsin jäätyy. Kiitos kun katsoit ja palataan ensi videossa. Moro!